Rimworld tai kääntäjän mukaan suomeksi Vanteen maailma on skifi-selviytymispeli, jossa tehtäväsi on rakentaa mahdollisimman mukava ja turvallinen yhteiskunta. Tämähän kuulostaa helpolta, mutta totuus on, että selviytyminen on vaikeaa monesta eri syystä. Melkein kaikki tässä pelissä tulee, tai ainakin yrittää tappaa sinut. Tässäpä pari esimerkkiä. Lämmön yhtäkkinen vaihtuminen, tappaja-ötököitä, tappaja-robotteja, rosvoja, hulluja eläimiä, sairauksia kuten normaali yskästä tappavaan ruttoon. Ja tässä on vasta pieni osa kaikista niistä asioista, jotka voi mennä pieleen selviytymisessä. Ja koska tämä ei todellakaan ole tarpeeksi vaikeeta, päätin laskeutua keskelle aavikkoa, yksin, alasti, ilman ruokaa tai muuta selviytymistavaraa. Tähän vielä päälle, etten aio mennä mihinkään aloituspaikaltani, joten olen jumissa aavikolla ja ainut tapa saada tarpeellisia tavaroita, joita ei ole aavikolla, on satunnanvaraisesti saapuvat myyjät. Toivottavasti tämä kuulostaa tarpeeksi vaikealta ja kiinnostavalta, sillä nyt pääsemme näkemään ensiaskeleet toimivaa yhteiskuntaa päin. Ensimmäinen päivä alkoi napakasti, kun laskeudun kuljetussäiliön sisällä maata päin. Henkilömme nimi on Kuumään. Hän on 27-vuotias orpo-kaivostyöläinen. Kuu on psykopaattinen taistelija, joka on huono sosiaalisissa tilanteissa ja joka myös haluaa asentaa itseensä keinotekoisia ruumiinosia. Laskeutumispaikan läheltä löytyi rauniot, jotka päätin purkaa, jotta voin käyttää sitä uuden kodin rakentamiseen. Sain samalla myös ensimmäisen tason rakentamisessa. Tämä on tärkeää, sillä tarvitsen 5. tason rakentamisen, jotta voin rakentaa toimivan jäähdyttimen, jonka avulla aavikon kuumuus ei saisi kuuta hengiltä. Puretun raunion läheltä löytyi toinen pienempi raunio, jota tulen toistaiseksi kutsumaan kodiksi. Sen korjaaminen olisi helppoa, sillä siitä puuttui vain pari seinää ja katto. Iso osa päivästä meni raunion purkamiseen, seinien rakentamiseen ja meditointiin. Meditoinnin jälkeen hän palasi takaisin kotiinsa ja sai valmiiksi puuttuvan seinän ja talon katon, joka tarkoitti, että hän oli vihdoin sisätilassa, jossa on lievästi viileämpää kuin ulkona aavikolla. Ensimmäinen päivä oli loppunut ja oli kuun aika mennä nukkumaan. Hän nukkui kodinsa lattialla, mutta sentään se oli parempi kuin ulkona hiekan kanssa. Kun Kuu nukkui, heräsi uusi tarve. Ruoka. Ilman sitä nääntyisimme parissa päivässä, joten seuraavana päivänä keräsin hedelmäpuskasta ruokaa, vaikka ne olivatkin pelkkiä hedelmiä, ne pitivät minut elossa toistaiseksi. Loppupäivä meni jälleen purkamisessa ja rakentamisessa. Halusin tavan, jolla hahmoni voisi purkaa stressiänsä, joten rakensin kepin, johon hän voisi heittää hevosen kenkiä huvikseen. Illan päätteeksi lähipuiden uhrauksen avulla rakensin ensimmäisen jäähdyttimen, joka käytti puuta huoneen jäähdyttämiseen. Tämä pitäisi minut turvassa lämmöltä toistaiseksi, mutta jos lämpö ikinä nousisi, tämä jäähdytin ei paljon auttaisi. Kovan päivän jälkeen oli aika jälleen nukkua lattialla. Tämä alkoi ärsyttää Kuuta, jonka mieliala alkoi jo laskemaan. 3. päivänä aamuna menin keräämään lähipuskasta marjoja. Nämä pitäisivät minut täytänä pari päivää, kunnes keksin paremman tavan saada ruokaa. Oli aika rakentaa puolustuksia, sillä vaikka olinkin rutiköyhä, aina on joku, joka haluaa sen, mitä sinulla on. Koko päivään meni tämän ansakäytävän rakentamisessa, sillä vaikka ansa on sinänsä simppeli, olin käyttänyt sen rakentamiseen raunion tiiliä, joita oli vaikeaa saada oikeisiin muotoihin. Nautittuaan pienen kasan marjoja, Kuu palasi takaisin kotiinsa nukkumaan yöksi. Olin mennyt nukkumaan myöhään, joten kun heräsin, oli kello jo 11 aamulla. Palasin takaisin ansan rakentamiseen ja sain sen vihdoin valmiiksi. Tämä oli tärkeä askel, sillä nyt mahdolliset uhkat eivät pääsisi Kuuhun käsiksi ilman, että astuvat ansan päälle. Olin purkamassa raunion jäänteitä, kun tajusin jotain. Ulkona oli niin kuuma, että Kuulla oli tullut lievä lämpöhalvaus. Tämä ei olisi vielä iso ongelma, mutta jos lämpötilat ulkona pysyvät samana, saattaa se syntyä vaaraksi Kuulle. Hän käveli takaisin kotiinsa viilentymään ja meditoi lattiallaan. Kun hän oli viilennyt, hän palasi purkamaan rauniota, kunnes ilta saapui ja hän palasi nukkumaan. Hänellä oli vihdoin turvallisen tuntuinen alkutalo, ruokaa ainakin hetkeksi, ja vaikka hän olikin alasti, hänestä tuntui, että kaikki kyllä järjestyy.
Hei! Tämä video saattaa tuntua vähän erikoiselta, ainakin tällä kanavalla. Mutta olen halunnut palata tälle kanavalle, mutta ei ole ollut oikein ideaa, miten. Tämä on siis kokeellinen video, jonka olen miettinyt tekevän jo hetken aikaa. Joten jos kiinnostuit tästä videosta, kommentois siitä. Kiitos.